En osannut yhtään niin kuvitella, että mihinkä tulen tänä aamuna. Että. Tämä uusi vaihe on Suomen Akatemian rahoittama projekti, missä yritetään viedä tätä reaalilääkäsimulointia uudelle tasolle niin, että pyritään saamaan reaalilääkäsimulointi osaksi koneiden tuotekehitystä. Siinä tutkimusalustassa on 10 yritystä, mitkä seuraa tätä tutkimusta tarkkaan. Ja ne yritykset on liikkuvien työkoneiden valmistajia. Tuntunen. Liikkeet on pehmeämmät kuin oikeassa koneessa. Näkymä on sellainen asia, mikä ihan erilainen kuin oikeassa koneessa. Oikean koneen näkymä on kuitenkin 360 sinä tuolla puolella. Filman pikkujouluissa voisi kisata siitä, että kuka on nopea. Eikä anna jotain muuta tekemistä keksitä pikkujoulussa kuin ajaa kaivinkonetta. Joo.